Mitä jos te ette vaan puhunut tarpeeksi asioista Jaanan kanssa? No mun mielestä meillä oli ihan hyvä puheyhteys. Että oikeastaan ollut mitään semmoista asiaa, mistä ei olisi voinut puhua. No oliko teillä tarpeeksi yhteisiä juttuja? Teittekö te asioita yhdessä? No ei nyt varsinaisesti mitään yhteisiä harrastuksia ollut. Että Jaanalla oli ne sen hevosjuttuunsa, että aika paljon aikaa se vietti siellä talleilla. Mulle se ei ikinä ollut mikään semmonen juttu. Näyttää käydä hakea vähän lisää vettä. Hei, mulla on tässä vielä vähän. Joo. En kyllä tiedä sitten, että mikä niissä hevosissa oli sitten semmoista, mitä meikäläisellä ei oikein ollut sitten. Sääntö numero 2. Unelmoi isosti. Pienet unelmat eivät johda mihinkään. Unelmoi isosti, niin voit saavuttaa jotain suurta, kuten hevosen kyrvän. Ja sääntö numero 3.